Morjesta. Viime kerrasta onkin jo vähän aikaa ja koronavirus on aika paljon ollut pitkin maailmaa niin kuin puheenaiheena ja se on aika paljon siivittänyt tätä meidän opistoelämääkin. Eli me ollaan vasta viikko sitten päästy tonne opistolle lähiopetukseen ja tosi paljon karsittiin harjoituksia kaikkia pois. Aika silleen kurja fiilis siitä, että miten paljon jäi kaikkea kokematta vielä tästä lopusta. Et toki on positiivisesti erittäin tyytyväinen ja yllättynyt siitä, että me tullaan valmistua ajallaan. Et mä olin ihan varma, että me jatketaan pitkälle kesäopiskeluun tai sitten ehkä jopa syksyllä. Et siinä mielessä hyvä näin, mutta kyllä niinku harmittaa, että jäi tämä niin sanottu loppuharjoitus, loppusota jäi välistä, talonpoltto jäi välistä. Ja sitten jäi paljon semmoisia soveltavia tota harjoituksia välistä, mitkä olisi niinku antanut hyvää pohjaa siihen työura-alulle sitten. Et tilanne on nyt se, että eilen oli viimeinen tommonen käytännön koe. Ja se ei mennyt todellakaan hyvin. Et, kyllä se opettajatkin sanoi, että kyllä se näkyy ihan selvästi se, että on jäänyt paljon harjoituksia välistä. Ja toivottavasti se noilla pelastuslaitoksilla, mihin meidänkin kurssikundit on menossa töihin, niin ymmärretään, että me tullaan valmiina sinne, mutta kuitenkin ei sitten niin valmiina harjoitusten myötä. Toki puhun tällä hetkellä vaan omasta puolesta, mutta noin kun oli tommosia ryhmäkohtaisia harjoituksia, niin kyllä se huomasi, ja mitä on keskustellut muiden kurssilaisten kanssa, niin hekin ihan samaa mieltä siitä, että harmittaa, että jäi välistä harjoituksia, koska kyllä se sitten näkyy siinä osaamisessakin. Että huomenna on viimeinen testi, eli tämä 100% testi, mikä pitäisi vielä läpäistä, ja sitten se olisi siinä. Sitten vaan odotellaan, että postissa tulee todistuksesta. Tämä on kyllä ollut aika vaihderikas 1,5 vuotta. Et kun miettii, että on oltu sairaalassa ja ollut keuhkoveritulppa epäilyä ja avioero astunut voimaa tässä 1,5 vuoden aikana ja kämppä lähti alta ja talous on kuralla. Et kyllä välillä tuntuu, että ei tää tuu menee kyllä loppuun asti, mutta kyllä se sitten kuitenkin vaan meni näköjään. Tai ei nyt nuolasta liian aikaisin, että onhan tuossa vielä noin huomiset testit ja sitten se yksi koe, mutta siis ollaan kuitenkin loppu suoralla ja sekin on suoranainen ihme kyllä. Ainakin omalla kohdalla. Mitä nyt muuten tähän pelastusopiston opetukseen voisi sanoa, niin mä epäilin todella suuresti silloin, kun mä lähdin opistolle, että ensinnäkin, että onko tää hyvä juttu lähteä näin kauas opiskelemaan, varsinkin kun itse lapsia. Ja sitten se, että sopeutuuko, koska suuri osa kundeista on huomattavasti nuorempia, niin sopeutuuko hyvin sitten paljon nuorempien kanssa tuolla opistoelämää. En ole kyllä katunut. Ollut kyllä tosi, ensinnäkin hemmetin hyvä koulutus ja hyvät harjoituspuitteet. Et se on niinku kyllä ihan älytön niinku plussa tossa, että tuolla on kyllä niin hyvät mahdollisuudet harjoitella tuolla opistoharjoitusalueella. Ja ainoa mitä nyt ehkä toivois tota, niin että olisi enemmän niitä harjoituksia, jotain pintapelastustakin, niin me saatiin niinku semmonen pintaraapasu vaan siitä, että sitä saisi olla paljon enemmän. Ja nyt meiltä jäi kaikki joukkueharjoitukset jäi pois tämän koronajutun takia, että siitä ei ole mitään hajua, minkälaisia ne olisi edes ollut. Ja on paljon semmoisia asioita, mihin me saadaan niinku vaan perusteet, mitä sitten sovelletaan työelämässä. Et harjoituksia ehkä enemmän kaipaisin ja jättäisin sitten sitä oppitunnilla istumista ja kirjallista puolta niin vähemmälle. Mutta tämä nyt on tietysti vaan mun mielipide ja joku muu saattaa olla eri mieltä ja saakin olla. Mitä tulee itse opistoelämään näiden nuorempien kundien kanssa, niin sekin meni tosi helposti. Et
Et toki monta erilaista persoonaa ja eikä kuulukaan kaikkien kanssa kemiat osu yhtä hyvin yhteen kuin toisten kanssa, mutta kuitenkin kaikki tuli hyvin toimeen. Ja se on niinku tärkeintä. Ja mitä sitten tulee niinku noihin lasten kanssa olemiseen, niin yllättävän hyvin lapsetkin sopeutui tähän tilanteeseen. Et. Ja onhan tämä aika mennyt tosi äkkiä. Ei sitä niinku itsekään olisi uskonut, että tämä menee näin nopeasti loppujen lopuksi kuitenkin. Vaikka tässä on ollut vastoinkäymisiä ja tuntuu, että tämä kestää ikuisuuden ja tämä ei lopu ikinä. Muuta, mutta kuitenkin loppupeleissä mennyt kaikki tosi hyvin ja tosi hyvä fiilis tästä. Ja. Mä oon haikeakin olla, että nytkö tämä ei loppu. Mutta kyllä mä toisaalta innolla odotan sitä, että mä pääsen työelämään. Ja. Pääsen sinne laitokselle hommia oppii lisää. Ja. On se kuitenkin semmoista yhteisöllistä toimintaa sit siellä. Niin. Sekin on kyllä mukava odotuksen aihe tähän kohtaan. Mut lähdetään katsoa vähän niitä satasen testihommia ja katsotaan mitä sieltä saa laitettua matskuun. Ainakin yksi asia sieltä on kyllä pakko näyttää, koska sitä ei moni muutenkaan ole. Tulisi uskoa. No niin, nyt on satasen testi alkamassa. Ollaan vessassa. Ja tiedättekö te mikä tää on? No se selvii teille vielä. Nelikymppinen Adonis, läpitesti. Ai vittu, mikä fiilis. Ai saatana. Ei ollut helppoa, mutta onneksi me partsin kanssa hoidettiin tää. 39,7 loppulämmöt. Mut kaikki läpi. 195 oli lopputyke. Tästä on hyvä jatkaa. Elikkä niin kuin näkyy, niin mittari on just siellä itsessään. Eli testissä mitataan rektaalilämpötila jatkuvasti. 39,7 oli mulle ja 40 on rajaa. Aika hilkulla mentiin, mutta läpi meni silti. Nyt alkaa sitten mittari peseminen. Nyt on sitten neitsys viety tästäkin hommasta. Pidiks meidän testata nyt se sykevyö vielä? Joo, katsotaan. Eli kun se... Pääsen sinne kohdalle. Joo. Ja sit tosiaan laitetaan... Eli virallinen ohje on vähintään 60, mutta yläraja ei oo. Eli haet taas semmonen, mikä tuntuu, että sun on helppo ylläpitää ja helppo pyörittää siinä. Joo. Ja jos käy niin, että kun vastusta tulee 4 minuutin välein lisää, niin jos tuntuu, että niin kun haluat vähän kiihdyttää vauhtia, niin sekin on ok. Mut idea olisi se, että se polkemisnopeus ei niinku heittelehdi koko ajan tämmöistä aaltoliikettä, okay, vaan mahdollisimman tasaisena koko sen testiajan. 24 minuuttia on maksimitestiaika. Yleensä riittää 20 minuuttia. Ja siinä on 4 minuutin alkuverryttely ja loppuverryttely jo samassa. Mm-hmm. Eli sillä kovilla sykkeillä ei niinku mennä sitä koko aikaa. Mm-hmm. Tosiaan lähdetään yhdeltä tasolta, me puhutaan lämmittelyportaasta ja siitä 4 minuutin välein vastus nousee. Okay. Yleensä riittää se 3 porrasta ylöspäin, joskus pitää polkea se 4. Vähän riippuen sitä, kuin hyvin mä oon arvioinut sun kuntotason tuossa alussa. Mm. Tavoitteena on, että sillä viimeisellä portaalla saavutetaan 85% sun oletusta maksimisykkeestä. Eli mennään sinne 160 kieppeille. Mut sit mä klikkaan testin käyntiin. Eli saat jatkaa polkemista koko ajan, ei tarvitse pysäyttää. Ja huomaat, että sillä vähän vastus lähtee saman tien nousemaan. Nyt lähti tosiaan testikäynti. Joo. Ensimmäisen kerran, mitä tuntuu rasituksen taso tällä hetkellä? Toivottavasti siitä ei kysy. Yes. Mitä se on tällä hetkellä? Mitä tuntuu rasituksen taso? Ja varmaan menee yli 12. Yes. Esimerkiksi 12-13. Joo.
Mä hävisin vedonopistolle, niin, me joudun polkeen jopolla niin Helsingistä Rovaniemelle. Okei. Tässä on ainakin tuolla. Sulla on edessä tämmönen urakka. Joo, siis mun oli pienessä nyt toukokuussa tehdä, mutta kun tää korona tuli. Joo. No huhu. Siis on hetken aikaa polkea. 8 päivää mä laskin, et siihen mennessä. Joo. Miltä tuntuu tällä hetkellä rahoituksen taso? No sama, 12-13. Hyvä, 10 sekuntia vastus lähtee nousemaan, eli nostaa nyt kakkosportaalle. Mm-hmm. Saako kysyä, että mistä tämmöinen veto on hyötyjen? Rasvaprosentista. Okei, okay. Joo. Pitää olla 10. Okei. Okay. Jää se vissiin. Se 1,5 pinnaa jäi alle siitä. Joo. Tämä on jaksi. Joo, siinä voi kyllä vähän paikat olla kovilla ihan niinku. Mä olen paperilla. Niin, istumalihakset sen suuntaan. Tuntuu, että se on täältä, joka oli viime kesän sama juttu, kun oli täällä. Joo. On missä nyt enää meni aina tukkoon. Joo. Ei tässä muuta mitään. Jos tuntuu, että se jatkuu nyt tässä kesän mittaan, niin soita tuonne meidän työterveyshuoltoon. Joo. Meillä on tuosta sisäilmasta ollut keskustelua vähän enemmänkin, niin kaikki oireet kirjataan mitä on. Niin... Joo. Ihan voit sanoa, että sua ohjastettiin ottamaan, vaan niin ilmoittamaan, että tällaista on. Viimeinen minuutti tätä porosta käynnistyy nyt. Mm. Ja tämän jälkeen me otetaan yksi poros ylöspäin, niin 1,4 minuuttinen vielä vastus nousee. Ja sen jälkeen me palataan sille alkuperäiselle tasolle, missä on se 4 minuutin loppuperittely. Yes. Mitä sanoisit tällä hetkellä, mitä tuntuu rasituksen tasoon? 15. Nyt keskityt vaan hengittelemiseen. Ja nyt jos tuntuu, että haluat vähän
vähän pudottaa Porin kierroksen, niin se on ok. Mutta pidä kuitenkin se yli 60 siellä edelleen. Joo. Ja nyt mä kysyn minuutin välein, että mitä tuntuu, mutta nyt eka minuutti ihan vaan keskity siihen hengittämiseen. Testit suoritettu ja polkupyörätesti meni yllättävän kevyesti. Olisin kuvitellut sitä paljon raskaammaksi. Sitten oli meidän lihaskuntatestit tähän päälle. Eli penkkipunnerus, vatsat, leuat ja sitten toi kyykky. Penkkipunneruksesta en muista monta sai. Ei mennyt kiitettävän rajoille, muistaakseni. Vatsoista en saanut kiitettäviä, kyykystä ja leuvoista sain kiitettävät. Nämä taisi mennä 15 ja kyykkyä ja kiitettävä raja oli 37, noin 34. Jompi kumpi, mutta kiitettävä kuitenkin tuli. Eli lihaskuntatestit ja Firefit polkupyörä ergometria on suoritettu hyväksytysti. Ja sitten olisi vielä yksi tentti. Ja sitten se olisi siinä. Nyt mä lähden saunaan suihkuun ja syömään.